Lähti täältä Sörnäisten salilta Suvilahden kadulta Sörnäisten rantatielle ja sieltä sitten kohti meidän Kruununjalokiven erottajan alkuperäistä Art of Crown Games-salia. Sieltä, mistä kaikki lähti ja mikä on edelleen hengissä ja voi oikein hyvin. Meidän brändin kulmakivi, erottaja. Ja siitä nyt tietenkin, nyt kun ollaan menty uusimmasta salista kohti vanhempaa salia, niin kerrotaan vielä se, että siis Kivelahti on perustettu vuonna 2025 alussa. Ja Sörnäinen on tosissaan vuosi ennen sitä, maaliskuussa 2024. Eli se Sörnäinen tää on ollut pari vuotta tässä pystyssä. Ja sitten tää erottaja, joka laitettiin pystyyn vuonna 2020 alussa, just ennen kuin koronajutut alkoi. Ja monta vuotta sen korona ja siihen liittyvien haasteiden seassa, niin ne oli aika rajuja vuosia siinä. Mutta selvittiin kuin ihmeen kaupalla ja sitten vuosia siitä niin saatiin mahdollisuus sitten avata lisää saleja. Mutta nyt tosissaan pyöritään tässä keskustassa ja ollaan menossa sen erottaja, niin pysytään siinä erottajassa ja sitten siinä tarinassa, että mistä Art of Crown Games on niinku olemassa. Ja nostalginen fiilis. Tosissaan ehkä joskus ennen kuin sitä salia lähdin perustamaan, niin semmoinen pieni yrittäjätarina, että tietenkin mä olin duunissa, hyvä palkkaisessa duunissa, hemmetin hyvä yhteisö, urapolku oli pedattu jo valmiiksi ja kaikki niinku kohdallaan, ei ollut mitään valittamista siinä duunista, mutta joku puuttui tällainen niinku oma juttu ja siellä on suuri merkitys siinä. Vaikka nyt kaikki uusimmat vaurastumiskonsultit sanovat, että intohimon seuraaminen on niinku itsemurha tällaiselle taloudelliselle menestykselle. Ja kyllä se on osittain tottakin, että ei se nyt kai hyvät prosentit ole, jos sä lähdet tekemään jotain asiaa, mikä on sulle harrastus. Eikä nyt näin jälkikäteen ehkä haluaisi suositella sitä kenellekään, että siihen menee niinku aika, energia, mielenterveys ja sitten myös niinku rahat. Mut jos sä sit selviit, niin sitten se voi olla hemmetin hyvä tarina itsellesi, että oot jotain sellaista pystynyt tekemään. Mut mä elän nyt tätä tarinaa tässä ja tosissaan silloin lähdin sitten tekemään tätä suurella innolla ja enemmän oli itseluottamusta ja intoa kuin osaamista. Ja näin itse asiassa mun kaverilla oli erottajalla semmonen pikku personal trainer sali, sellainen pieni, missä oli vähän painoja ja muuta. Niin mä ajattelin tosissaan, että tähän voisi laittaa tämmösen jiu-jitsu-salin joskus. Ja koska keskustassa ei ollut mitään brass-jiu-jitsu-salia tai tällaista. Ja mä olin niinku kuitenkin ulkomaan sen verran nähnyt, että siellä on niinku aika lähellä keskustaa, melkeinpä ydinkeskustassa monessa paikassa jonkinnäköinen brass-jiu-jitsu-sali. Niin mä ajattelin, että miksei Suomessakin tää toimisi. Ja siihen aikaan 2019 ja 2020 vaiheessa, niin vaikka taloudessa ehkä meni vähän paremmin ja tälleen, mutta ei ollut brass-jiu-jitsussa semmoista minkälaista askelta eteenpäin. Että se oli kyllä hullu aika siinä mielessä, että kun vertaa nykyaikaa, niin lähimmät salit täällä keskustassa oli tuossa Sörkässä, Ruoholahdessa ja se oli niinku siinä. Ja eikä niitä saleja nyt ihan älytön määrä ollut. Puhumattakaan siitä, että olisiko joku sali keskittynyt täysin niinku brass-jiu-jitsuun tai lukkopainiin, niin semmoisiakin saleja oli koko Suomessa vain kourallinen, jos ehkä 1 tai 2. Niin siinä mielessä oli ihan hyvä idea vähän lähteä muuttaa tätä skeneä niin sanotusti. Niin erottaja oli sitten semmoinen, tuli hyvä chanssi, niin kun se mun kaveri sitten ilmoitti yksi päivä, että hei,
löydettiin uusi mesta täällä keskustassa ja muutetaan pois ja tälleen. Niin sit mä olin silleen, että no okei, milloin muutatte ja voisinkohan mä tulla siihen alkaa rakentaa jotain omaa bisnestä. Ja sitten näin tapahtui, että mä olin ihan ihmeissäni. Käytiin tilan vuokraantajan kanssa vähän keskusteluita ja mä olin siinäkin vaiheessa vielä, että ei kukaan nyt vuokraa millekään rättipainille minkälaisia tiloja näin arvokkaalla alueella. Niin kyllä mä tosissaan neuvottelin ja lähettelin tosissaan kaikkia laskelmia ja tarinaa, mitä siitä tulee. Niin en mä nyt silleen tosissaan ehkä uskonut siihen, kun kukaan sitä ei ole aikaisemmin tehnyt. No mut sieltä sitten tuli ja sit se oli silleen, että joo, vihreätä valoa tuli ja sitten piti alkaa kaivaa kaikkea. Sitten piti alkaa miettiä, että mistä kaivetaan rahat ja muuta. Kyllä sitten ihan perus liiketoimintasuunnitelma ja eri tahojen kanssa keskustelua, niin rahat saatiin kasaan ja alkuinvestointi. Ja sitten kun se oli pieni mesta, niin ei se nyt ihan mikään älytön investointi ollut, että vähän siistittiin mestoja, maalattiin ja tatamit sisään ja sisustusta ja tehtiin kivan näköiseksi. Siihen aikaan se oli aika harvinaista, että oli siellä jotenkin brändin kautta rakennettu jotain brassijuttusalia, että se oli niinku ihmeellistä ja tavallaan uuttakin. Ja siitä se sitten lähti. Ja sitten kun tuli vuokrasopimus ja muut oli allekirjoitettu, niin siitä alkoi sitten nämä korona-uutiset. Ja heti ekana siitä mietin, että pitäisikö tää kuitenkin laittaa niinku kamat kasaan ennen kuin tää alkaa, koska nyt alkaa näyttää niin riskiseltä tää homma. Ja sitten mä miettisin pari yötä ja sitten mä olin, että no mennään nyt sitten tuulta päin ja katsotaan mitä tapahtuu ja yritetään täysin tässä näin. Ja no kyllä sitä tuli yritettyä ja selvittyä, mutta kyllä se aikamoinen paukku oli sitten, kun vuosi toisensa jälkeen hommat vaan niin itsestään riippumista syistä joko pysähdyksissä tai jotenkin estetään tai muuten vaan tosi vaikeita. Olosuhteet oli niin ankarat tällaiselle toiminnalle. Mutta ihmekaupalla nyt selvittiin. Ja tässä nyt sitä ollaan 3 salia. Ja tietenkin tässä erotteessa on semmoinen tietty viba, että sehän on kyllä superkansainvälinen heti alusta asti. Jos sä mietit tätä sijaintia Helsingin keskustassa, niin täällä pyörii tosi paljon vierailijoita, ulkomaalaisia ja tälleen. Ja jos se tulee esimerkiksi, jos harrastat brassijuttua, kyllä me silloin alkuvuosin tuonne ilmestyi ovesta sisään vaikka ketä ulkomaalaisia. Ja tosi iso julkkiksi, muusikoita, sitä sun tätä joka päivä. Ja niitä oli se todella hienoa aikaa myös silloin kun siellä rajoitukset vähän helpottui ja sai niinku treenaa, niin olihan se tosi hienoa aikaa sitten siinä mielessä. Ja sitten siinä on tällainen erityinen viba mun mielestä, että tosi kansainvälinen ja semmoinen, kun se on pieni tila, niin ihmiset on tosi lähellä, niin siinä on tosi helppo niin tutustua toisiinsa. Sitten on muodostunut tietenkin semmoinen paikka, missä niin pääset hyvin porukkaa sisään. Se on vähän niin kuin, jos sä oot vaikka kuinka introvertti ja kuinka oot silleen, että sä et halua tutustua kesään, niin erottaa se on vähän niin kuin pakko, että siinä on koko ajan lähellä. Ja käytäntö kyllä semmoinen, että siellä on vähän niin kuin vaikea olla tutustumatta ihmisiin. Ja sitten kun sä tutustuu ihmisten kanssa tekemisessä, niin totta kai susta tulee jonkinnäköinen kaveri. Eli se yhteisö oli kyllä, muodosti siellä ihan uskomattoman hyväksi ja on edelleenkin tosi hyvä. Ja sitten ehkä erikoisuutena se, että siellä on niinku tosi huikea toi aamutreenisysteemi, että siellä on joka päivä aamutreenit, ne on aina ihan täynnä melkeinpä. Ja välillä tai useampia vuosia jopa aamutreenit oli paljon suositumpia kuin iltatreenit, että se oli vähän erikoistakin jopa, että aamutreenit toimii paremmin kuin iltatreenit. Mut osittain se johtuu myös tuosta sijainnista, että jos sä asut tässä lähellä tai oot duunissa tässä jossain Espalla tai ihan missä vaan lähellä, niin aika käytännöllistä se on ottaa aamuhiet päälle ja käydä vähän taistelemassa toisiaan vastaan leikkimielisesti ja sen jälkeen on kiva lähteä sitten töihin, kun ei ainakaan kukaan uhkaa sun
sun käsi tai kaula on siinä. On se silleen ihan makea juttu. Kyllä mä ainakin tykkäsin, jos mulla ei olisi mitään näin paljon kaikkea säätämistä salien kanssa, niin mä ehdottomasti treenaisin niin aamuisin. Koska siinä kun treenaat, sit sun ei tarvitse enää miettiä niitä treenejä koko loppupäivä. Jos sä oot joku työmunonarkomaan, niin sä voit painaa duunia sitten loppupäivä asti, jos haluat. Tai jos sulla on perhettä, niin sä pääset niin hyvissä ajoin sitten perheen luokse sitten niihin velvollisuuksiin. Et siinä mielessä niin ehdottoman hyvä. Suosittelen kaikille aamutreenejä. No eroavaisuuksia on se, että on se todella pieni paikka. Pieni tatami, mutta siinä on se oma viehätyksensä, että se on pieni paikka, niin siellä sitten tutustuu ihmisiä aika helposti. Jotkut siellä on treenannut ihan alusta asti 6 vuotta tässä ja edelleen käy siellä niin päivittäin, niin on se ihan hullu juttu, että 6 vuotta semmonen dikka treenaa niin samassa paikassa, niin on se nyt silleen aika osittain pimeä tekijä. Kyllä tää laji on semmoinen, että aika moni, jos vähänkin hurahtaa tähän, niin ne viettää niin tämän lajin paras, ei puhuta vuosista, vaan vuosikymmenistä. Niin se on niin ehkä tämän lajin sellainen suuri viehätys. Ehkä sitä mäkin olen nyt parikymmentä vuotta ollut ja edelleen tuu tänne ihan hemmetin innoissaan treenaamaan. Et ei se siinä mielessä ole mikään muuttunut. Että jos sä vaan löydät semmoisen hyvän jutun tässä, että treeni on tärkeintä, niin sitten tää on ihan oikea paikka. Tai oikea laji tää brassijutsu ja sitten vielä meidän paikka, niin kaikki puitteet ja käytännöllisyys on ihan mintissä. No niin, tässä ollaan tässä Erottaen kadulla ja pikkuhiljaa ollaan tuolla meidän alkuperäisen salin sisälle. Tässä löytyy K-kauppa. Aika eläväinen tää alue tässä, varsinkin kesällä, niin täällä on kyllä paljon meininkiä. Tässä on sitten tää meidän sali ja tää on silleen mielenkiintoisella paikalla, että täällä on tällainen sisäpiha eka ja sit löytyy tää meidän sali. Siinä on tää tarrat ikkunassa mustalla, nyt toki niin ei näy niin hyvin, mut silti kun siellä on valoa, niin näkyy ihan varmasti. Ja tästä nyt tulee tänne meidän alkuperäiselle salille Erottajalle. Ja tää on niinku huomattu aika pieni. Tilat on pienet, käyttötilat, pukukopit on pienet. Ja tatamialuekin on aika pieni. Mut tiedätkö mikä on suurta? Meininki ja ihmiset, ne on niinku suurta täällä. Ja täällä nyt niin näkyy aika lailla samalla lailla kaikki suunnittelu kuin muissakin mestoissa, eli musta tatami ja valkoiset seinät. Ja niin kuin, tässä on nimenomaan ajateltu sitä, että alkuperäinen ajatus tietenkin näyttävyyden vuoksi tämä seinäpehmustet, mutta myös turvallisuuden näkökulmasta. Nyt kun on nämä seinäpehmustet, niin se tuo tähän lisää tilaa niin sanotusti, koska sä voit painia aika kovaakin tässä lähellä seinää, niin sulle ei niin käy mitään, sun ei tarvitse alkaa varoa seiniä ja muuta. Niin, kun meillä on niin pieni tila, että joutuu myös miettimään tämmöisiä asioita, että miten me saadaan niin se koko tila käytettyä. Niin tää oli yksi keino tehdä pehmustetut seinät, niin sitten jengi voi temmeltää sille aika lähellä seinääkin tosi kovaa. Et siinä ei mitään haittaa. Ja tosissaan tännekin on tulossa pian uudet matot. Tää on ollut niin pitkään jo, niin alkaa kulua. Matot alkaa vähän nauraa tuolta kulmista ja tälleen, niin me fiksataan niitä tässä jatkuvasti. Ja ensi syksyyn mennessä niin varmasti täällä uudet matot taas ja kaikki on vähän freesimpiä. Mutta silleen, niin kuin puhuttu, niin tää mulle henkilökohtaisesti on aika rakas paikka. Täällä mä niin rakensin itteeni tässä toimialalla tai tässä suomalaisessa brassijutsukenessä, että verin kaikki treenit oikeastaan, lähes kaikki treenit aamusta iltaa. Mä olin täällä joka aamu vetää treenejä ja iltasi ja siinä välissä niin hoitamassa näitä saliasioita ja asiakaspalveluja ja ihan kaikkea mitä yritystoimintaan liittyy. Niin, kyllä se oli semmoinen ihan hyvä kasvupolku. Ja kyllä nyt pakko myöntää tässä kun ollaan, niin monta kertaa tuli mieleen, että tässä ei ole mitään järkeä.
ja tää pitäisi lopettaa. Ja sille ei tässä ole niin mulle mitään hyötyä ja ei tää homma mene eteenpäin. Päinvastoin meni vaan useasti taaksepäin vaan. Ja aina oikein sen piti pystyssä oli semmoinen niin joku sairaalainen yrittäjä halu pitää jotain kiinni jostain asiasta, mitä se on miettinyt. Eli se visio oli niin vahva, että halusin joskus nähdä, että miten tämä juttu toimii niin kuin aina normaalissa markkinatilanteessa. Ja kohta me lähestytään sellaista tilannetta, että on niin kuin normaali markkinatilanne. Ja toki nyt erotuksen se, että on vuosia kokemusta ja on nähnyt niin kuin paljon, miten nämä hommat toimii, niin sen suhteen ainakin uskaltaisin väittää, että on paljon paremmassa asemassa. Ainoa on se, että ettei itse sitten menetä semmoista lapsenomasta innostusta tähän hommaan. Että löytyy se innostus ja se drive ja se, vielä, niin se visio on tarpeeksi vahva ja se kehittäminen on vielä semmoinen, mitä haluaa tehdä. Ja nämä on ehkä semmoisia asioita nykyään, että joutuu miettimään, että millaisessa roolissa mä oon ja kuinka paljon mä haluan kehittää tätä ja kuinka paljon tässä niin kuin, itselleni näitä asioita. Mutta alun perin tietenkin mä halusin vaan treenaa ja valmentaa ja että tässä olisi sellaisia ihmisiä ympärille, joiden on niin mukava viettää aikaa mahdollisimman paljon. Että semmoinen toimistohomma ja kaikki nämä oli semmoisia, että ei hirveästi halunnut tehdä, niin mä ajattelin, että tämä on niin hyvä juttu ja saa viettää kivoja tyyppejä. Ja se on niin toteutunut aika hyvinkin, mutta toki vielä sais niin enemmän tehty sitä, minkä takia tätä aloitti. Niin se päiväkin lähestyy tässä koko ajan. Se mikä tekee tavallaan erikoista meidän saleissa on vielä se tietenkin. Turvallisuus on kaikkein tärkeä meille ja miten mä halusin alun perin rakentaa näitä tatameja. Niin kun me ollaan rakennettu kaikki sellainen jousto alle, eli niin kuin judossahan se on ihan pakollista, että sulla on joustotatami. Eli se alla sellainen jousto. Tehtiin esimerkiksi vaahtomuoveilla, laittu panerit päälle ja sitten sen päälle sitten tatamit, jotta se on niinku semmoinen pehmeä, siinä myös se vaan kimmoisa. Jos sä lennät vaikka otsa edellä tuohon, joku heittää sulle utsimata, niin sä lennät siihen maahan, otsa menee siihen, se vähän joustaa, niin sitten ei tule niska niin kipeäksi. Et jos sä laitat vaan pelkästään esimerkiksi tatamit, jos se on vielä, ei ole niinku pehmeä versio, niin se on tosi kova se lattia. Siinä pystyy hyvin painimaan niin maassa brassijuttuja, mutta sitten kun tulee yksikin heitto ja lennät silleen huonosti, niin se voi sattua tosi paljon ja pahimmillaan siinä vaikka tulee jotain vammoikin. Kyllä mä oon niin sitäkin ajatellut. Et kyllä se on mukavaa sitten, kun on pehmeä matto, joka päällä on niin viimeisen päälle huippulaatuiset tatamit. Niin kyllä se on niin sekä mielekästä että turvallista. Ja kaikissa meidän saleilla on tällainen systeemi rakennettu. Se vie vähän aikaa, mutta se ei ole niin kallista kuin voisi olettaa, mutta aikaa se vie vähän ja sitten säätämistä, mutta tälleen me ollaan päätetty tehdä ja se liittyy myös siihen palvelustandardien ylläpitämiseen, että kyllä nämä kaikki asiat, mitkä liittyy turvallisuuteen, on meille ihan maksimaalisen tärkeitä.